Ciao. Miltäs tuntuu? Kylmä. Kylmää? Joo. Mitä sinä teet? Sä hiihdät, onko se snowboard? Joo, lumilauta. Lumilauta, okei. Lumilauta. Miten, ahaa, tämä on lumilauta. Onko vaikea tai helppo? Helppoa, tosi helppoa. Tosi helppo. Sä oot, 1 tuntia. 1 tuntia. sä oot mestari jo. Sinä osaat. 1 tuntia sinä osaat. Joo. Lähetät terveisiä Luokalle ja Minnalle. Greetings, terveisiä. Suomeksi. Terve Minna. Terve Minna. Ja Luokka. Luokka. Joo, sinun luokka. Luokka. Aha. Joo, terve minun ruokalle. Joo, Kaikki hyvin. hyvin. Yes. Okei.